olemus satuttaa lastani. He katsovat kerran mustelmia ja panevat minut lukkojen taakse pahoinpitelystä. Minulla ei ollut muuta vaihtoehtoa kuin pysyä hiljaa. Kukaan ei voisi auttaa meitä. Olimme yksin. Kuukausia kului. Joka kerta, kun menimme ulos, huomasimme lisää merkkejä Antelanin läsnäolosta. Tuttuja naarmuja kotini vieressä, tiilissä. Kasveja oli turmeltu. Mutalaikkia johti ikkunoille. Pelkäsin poikani puolesta vieden ja hakien hänet koulusta, jättämättä häntä koskaan pois näkökentästäni. Mikä oli aiheuttanut tämän äkillisen vihamielisyyden meitä vastaan? Olimmeko tehneet jotain väärää? Oliko se kenties huutamiseni? Löysin itseni puhumassa ääneen iltaisin, pyytäen anteeksi seiniltä, tyhjältä huoneelta, toivoin Antelanin kuulevan, toivoen hänen lopettavan kiusaamisen. Loputtoman kotini stalkkaamisen, mutta ylitykseni olivat turhia. Jos olisin tiennyt, mitä tapahtuisi, en olisi nukkunut sinä yönä. Jälleen uneni keskeytyi, vaikkakin tällä kertaa verta hyytävään huutoon. Silmäni säpsähtivät auki ja välittömästi, melkein kuin luonnollisena vaistona, syöksyin poikani huoneeseen. Oli jo liian myöhäistä. Huone oli käännetty